paljon on vettä pielisjoissa virrannut ennen kuin tämä video YouTuben puolelle tulee, mutta nyt se sitten on tullut. Ja tällä kertaa ollaankin tuulastamassa. Tämä video on muuten tehty kaupallisessa yhteistyössä Armutekin kanssa. Sen verran osaan sanoa tästä yhteistyötä ja kertoa teillekin, että Armutek lähetti 2 valloa tämmösiä otsalamppuja. Ja kyseli, että voisinko me tehdä jonkunnäköisen arvioinnin näistä, niin tehdään nyt sitten. Me toisen iskin tuohon Miikalle päähän ja toinen on sitten itsellä. Ja mepä laitan tuohon videon pyörimmän vierelle, että mitä tästä pakkauksesta sisältä löytyy. Siellä oli itse tämä lamppuja, laturia, erilaista härpäkettä ja ohjekirja ja siinäpä se. Ihan perus tuommoinen myyntipakkaus. Nyt se on avattu se pakettikin siitä. Sanoin tässä vaiheessa sivustolta armutek.fi koodilla AKELI15 saa 15% alennusta heidän tuotteistaan. Ja minä laitan linkit tähän alle, että minkälaiset lamput nytten meillä on tässä käytössä. Joo, siinäpä sitä. Olisiko siinä tämä kaupallinen osuus? Minä vielä muistuttelen videon lopussa tuosta koodista, että ketä alle unoha sitä. Mutta ei siinä. Eiköhän lähdetä tuonne vesille pään ja lähdetä ehtimättä, löydettäisikö myö kaloja. Mennäkö on? Mun mielestä on paras olla meille ne sooteen, kun se kestää. Ai niin, no joo. Lähinnä sinäkin se näet vähän, jos se, että missä se kala menee, jos menee. Se on helpompi meille sitten siitä. Ja vaan, että tuntuu huolella, mutta myllytä on kyllä ollut ainakin jos se on toivottu. Joo. Entä? Mitä näkee kuitenkin tänne? Aurinko suuteli meitä, Andre, kun kuljettiin. Hiekka teitä, Andre. Nyt meillä on lamput venenkeulille viriteltynä ja otsalamput päällä tässä. Mulla on tuossa Osmo Action, käännettäpä itse asiassa taas vähän suoremmassa. Saatte sitten järkevämpää kuvaa. Ja tosissaan siikoja meillä olisi pääasiallisesti tarkoitus ehtiä. Ja tässä hommassa on, käännätkö Miika valoa vähän tänne? Kiitos. Tässä hommassa on tärkeää se, että koko ajan ollaan liikkeellä ja atraan pidetään koko ajan veden alla. Ja osaan kertoa tämän sen takia, että Miika tämän mulle paljasti. Mut joo, eipähän siinä. Sitten ei muuta kuin miehet vennessä ja lähdetään kahtamaan, että löydettäisikö myös se siika tuosta. Idea on sille, me tässä odotan tälle. Se on tuolla sopivalla korkealla, miten nyt hallut tänne. Sitten kun tuu tavallaan vähän voi hittaampi vaati olla, mutta pitäisi päästä lähemmäs rantaan. Vielä ihan pikkuisen ehkä metri vähän, niin sitten olla niin kuin aika hyvällä. Hyvällä etsittää syvällään. Semmoinen, että näin syvyys, että on niin kuin hyvin pystytään lyömään. Mitä syvemmälle mennään, niin se on aina sitä hankalaa. Kyllä täällä pystyy, kun tässä tää on vartta, niin pystyy kyllä lyömään, mutta niin kuin... Sitten kun tulee se siika, niin se lyöt sen,
niin kannattaa vähän aikaa sitä tuohon pohjaan. Sille niin kuin runno, mutta painaa sen verran, että se ei poikki itseään. Se on kuitenkin pehmeä lihainen, se riuhtuu helposti itseään sitä. Ja toki jos niskan taakse osuut kunnolla, niin sehän sillä tinnittää sen taikasta. Joo. No. Ja siihen vaan tosiaan, kun mä ootan sen nyt tuulesta. No, onhan mie tuulastanut. Pikkukala. Niin. Toinen. Vai olisiko ollut sama? Tuolla lähti joku. Tuo saattaa olla jopa... Ei kun ne on näitä pikkukaloja tässä nyt. Ihan tosi pieni. Siinä oli särki. Joppen näkki. Siinä on kala. Takaisin. Joo. Meni. Ihan paikalla oli tuossa. Tässä on kyllä semmonen kivikko, että päästetäänköhän me tosta yli. Aina varmaan täällä. Tuossa vasemmalla, siinä perhana aidon ali jäi. Mikä kala? Se oli isompi kala se. Siellä on kyllä. Tänhän lampu sinne, se tohta, niin se tulee kaukana. Se oli ihan, se niin kuin aidon kun laskit, niin en ehtinyt ihan sanoa, että tuossa vasemmalla. Nyt taas loppu akku. Joo. Joo, batterilla on. No. Se haittaa se on. Se on mitä se on. Oliko siinä? On. Se on siinä. Pysyä vaan paikalla. Se jäi. Vitsi kun just loppu akku. Se jäi. Meijä, miten voi olla näin? Siinä on aika hyvin pohja. Lähdet nostamaan tänne päin, jos se lähtee. Se saattaa karata, mutta sitten se karkaa. Se potki juttuu tuossa vielä. Nyt tuon tuossa niinku viimeisiä. Sitten kun tulee se tauko siihen, niin pitää nostaa. Nostat niinku tänne päin. Niinku sinne päin? No vennessähän se pitää nostaa. Ei se ata kun nostaa. Ota. Saat. Miten huonosti tulee kiinni. Ai, hyvä kokoinen siikahan tuo. Tuo hanska kyllä aivan kyllä siinä. No, ei voi mitään. Siis oikeesti hyvä kokoinen siikahan. Niin, ei tuo mitään pieni. Niinköhän siitä joku. Nyt on kyllä pahasti rikkoa tää. Niin. Tuossa, pinnassa. Oikein, vasemmalle. Niin, yritän mennä. Nyt on sinä. Jääkö? Jäi. Hyvä. Nyt lähden, nyt karkka. Joo, eikä karkka, kun meidän työnnä sinne pitää kohon vasan käännetty. Tuossa tähän siirrytä. Mä oon se yhden tämän tunkalla. Nostanpa, se on hyvin kiinni. Joo. Hyvä kokoinen siika. Yes, semmoinen. Yes. Tuntuupa hyvältä. Kaksi tuommoista noin kilosta siikkaa tuli tuosta ja nyt vaihdettiin sitten. Oskari meni tuonne keolille ja minä olen täällä perämiehinä kuvailemassa vähän videomateriaalia. Heittämässä huonoja juttuja ilman sille, että tarvii stressata tässä. Mikäpäs täällä ollessa.
Tulee tuossa venneen vierestä. Siirrä tuohon. Koten tää. Soikkela on toinen. Työntää sinne päin vähän aikaa. Siirrettä vaikka tälle sivulle. Se oli näitten irmu aika isolle. Onkala sammaa. On! Voi morjesta, mikä koko on. Mä sanoin, että se on iso mikä. Morjesta pöytä. Terve! Jumala. Siikahan se siellä. No niin, nyt pääs Oskarikin iskemään tuossa siihen. Se onkin aika kommene, jos on kiloisia nuo, niin tuo on semmonen varma jo lähemmä 1,5 kiloa tuo. Nyt on 3 siikkaa vennessä. Kyllä tämä on erittäin mielenkiintoista touhua tämä. Mutta vielä tarkasta, että paljon tuo paketti lupas näille. Ha! Nyt se valo taas sammu. Aikaa, koska nyt ollaan 3,5 tuntia ollut täällä vesillä ja nyt on akut loppu näistä valoista ja sen verran nämä kesti. Kurkattaanpa tässä, että mitä tämä lupoavaa tälle. Ahaa. No 3,5 tuntia pitäisi ladata. Mie nyt en 3,5 tuntia ladannut ainakaan ihan alakkuun ja se luppaa tuolla 2 tuntia. Turpoilla 2 tuntia 45 minuuttia. No kyllä se silloin piti niinku ihan kutis. Eli piti se kutisen näköjään tuo lampu. Lupaus. 2 tuntia 45 minuuttia kutakuinkin 3 tuntia kesti hyvänä. No niin, se oli semmonen reissu tällä kertaa ja kalojakin löydettiin. On vaan erityisen mukava laji tämä siian tuulastus. Uskaltaisinpa väittää, että varmasti mieluisin ja jännittävin kalastusmuoto, mitä minä olen päässyt kokeilemaan. Mutta eipähän siinä. Käykää vielä kahtamassa se Armitekin tarjous. Ja ottakaa sieltä lamppu, tarjoukset ja lamput ja muut haltuun, jos on niiksen tarvetta. Mulle tuolla tulee ainakin käyttöön, ihan näin niinku sorsamme täältä lähti, niin onpahan ainakin nyt lamppu siellä iltasella, kun hakkee saalista. Mutta joo, eikä siinä, en muuta kuin seuraavaan kertaan. Se on moro!